No niin, ja moro, tää tulee taas gameita on Minecraft. This is Minecraft, joskaposko. Joo, piti tehdä tommonen reikä tohon noin. Pystyy ihmetään täällä tota reaktori juttua. Ja piti pistää lisää fuolia. Ja pitää tehdä toinen reaktori kyllä, joo. Niin, tähän tullut vähän tämmösiä. Tässä on muutamat aloe smelterit ja muutamat jackmillit. Muutaman jagmillit, joo, sit mä voisin näyttää tuota yläkerrasta, mitä täällä on tapahtunut. Mä tosiaan tein vähän niitä logistiikka-juttuja tässä näin. Oho, helvetti! Mennään tänne. Joo. Täältä se nyt näyttää. Tällä hetkellä, juu. Pari näissä lähtee pois. Koska mä pistin tupla. Täällä on 2 kertaa silverit ja taitaa olla muutkin. Kuparit taisi olla 2 kertaa. Koska näytti eka siltä, että noi ei hyväksy kahta erilaista tai kahden eri modin kupareitten ine. Mutta kyllä se menee. Esimerkiksi tää on mikäs tää oli? Thermal Foundation ja tää oli vissiin Tinker's Constructin. No ei ollut. Kyllä siellä pitäisi olla kumpaakin, mutta en nyt jaksa ottaa kaikkia pois, kun ne on helvetisti siellä. Mutta anyways. Joo, kun noi tuottaa noi... Nämä koneet tuottaa just niitä Thermal Foundationin kamoja. Joo, mutta tää on aika hyvin automatisoitu nyt nää tästä näitten osalta. Näitä tulee kyllä lisää tähän näin. Tässä on vasta Iron, Copper, Gold, Silver ja Tina. Ne on vasta pistetty tähän näin, tälleen näin, mukavasti. Joo, tästä tulee sitten noi Ars Magican ja Thumbcraftin kamat näihin laatikoihin. Noin! Tohon en oo pistänyt vielä putkeen, kun en oo jaksanut konfaa sitä. En oo jaksanut konfaa, joo. Joo, nää konfataan nää sitten. Nää sagmillit ja aloe smelterit, voi näyttää. Tänne pistää vaan toi hopper, niin kuin noissa muissakin jutussa. Pistää insertti ja sinne pistää tohon alakertaan kama, mitä sinne halutaan. Eikä tää kaksikko tässä näin prosessoi osmium oren. Elikkä sagmilli tekee siitä eka dustia. Ja sitten ne hyppää tänne aloe smelterin ja tää tekee sitten ingotteja ja ne lähtee sitten tätä kautta tonne omaan varastoonsa. Ja ne tarvii konfat tollei. No, ei tarvi kun toi aloe smelter muistaakseni konfat, katsotaas. Joo, aloe smelter tarvii vaan konfat tosta noin, että se ottaa tavarat. Ottaa ne tavarat tuolta alakerrasta. Näin se ainakin mulla toimii tässä näin. Joo. Sitten näihin tulee aina tommoset sivuproduktia tosta noin. Nää pitää sitten jotenkin repiä helvettiin tuolta kanssa. Ne voi vetää sieltä manuaalisesti tai sitten voi tehdä jonkun putkisysteemin tohonkin. Tohon saa eteen pistettyä vähän ja pistää siihen vaan sitten extract ja filteri mitä haluu sieltä kamaa pois tolle. Tää ei se sen ihmeellisempi härdeli oo tämä näin. Ja tosiaan sähköt tarvii pistää tohon noin. Joo. Mut nyt on semmoinen ongelma, että me rupee toi sähkö ole vähän finaaleen. Meidän pitää varmaan tuolle kuorulle tähän oma tommonen pikkureaktori. Joo, mä hakkasin tosta yhden laatikon pois, se oli ihan turha. Ei tänne tarvi kuin 2 laatikkoa. Tai ei tarvis kuin oikeastaan yhden laatikon, mutta... Pistä nyt 2, jos sieltä nyt tulee sinne jonkun verran. Ei vitsi, tuu pitää taas käydä vähän kamaa pistämässä poikki. Ai vitsi, tuolla noiti. Ei perskele. Missä tää nyt jengi taas? No niin, siinähän niitä on. Onks mun jouskari mukana vielä? Oh. Ei ollut siellä ketään.
Missä nördä? Ui hitto. No ne on jossain. Jossain tässä ihan vieressä. Tätä on tossa alapuolella muuten. Joo, jossain tuolla alhaalla. Anta niitä olla se ja mennä ylös, niin ei kuulu toi niitä örinä. Jep. Jep, jep, jep. Joo, sit tänne tosiaan tulee vielä näihin laatikoihin. Tänne tulee noi sandit, gravelit, marbelit ja laimistonet. Ja tänne tulee sitten nää rakennuspalikat. Tää on hyvä siitä mielessä, että tosiaan voidaan nyt tää aika helposti se laatikko, mihin vaan heittää kaikki kammat ja sit menee tavarat oikeisiin paikkoihin. Oikeisiin paikkoihin. Tosi vähän tarvii vielä lisää konfailla näitä laatikoita. Pitää tosiaan pistää noin silverit tonne oikeeseen paikkaan. Hetkinen, tossa pistääs noin nyt noin silverit ainakin tosta noin. Niitä oli tuossa ja tuossa. Mä haluan tuottaa yhden tommosen silveri. Konfataan ne tohon. Joo. Siellä on foundationi. Mitä hittoa se on molemmat foundationi? No mitä selvettiin? Eiks mulla ollut tää what? Tinaa. No okei. Okay. Mä voin ottaa nää pois täällä näin. Pistän tonne. Voidaan ottaa tosta toi. Huhito. Tuo ei voida ottaa helkuttiin. Ei vitsi. Ei muuten voida ottaakaan. Noni. No, se on nyt siinä. Se ollaan nyt siinä. Joo, on tää helvetisti parempi kuin se, mitä mä mietin niitä näitä BC-putkia. Noille, jos olisi lähtenyt tekemään, niin ei jumakautta, siitä olisi tullut hirveä setti. Tää on niinku ihan älyttömästi paljon parempi. Joo. Mitäs tohon tarvittiin tuota reaktoria? Siinä tarvittiin niitä reaktor casingia aika paljon. Siihen tarvitaan rautaa, yellow rimi, graphite. Tossa, oho, mitäs mä otin? Toi, rautaa. Tossa osmiumissa on aika hyvä EMC. Pistäis noin dustit muuten tonne tuonne. Joo, ne nyt lähtee sieltä sitten liikenteeseen. Paljon meillä on osmiumia? Onhan täällä vaikka kuinka paljon. Ihan jees. Tuolle Yellow Rightillekin voisi tehdä oman tuollaisen Sagmill alusmelter-systeemi. Pitää jossain vaiheessa tehdä. Mutta nyt tunketaan noin tonne. All right. Ups, tonne mun piti mennä. Ei helvetti, miksi mä teen kaikista? Paljon näissä ei vitsi, niissä ei oo EMS:t. No voihan vitsi. Voihan vitsi. Joo, me tarvitaan controller, access portti. Otetaan täältä mod. Noin. Otan pois. Sitten Big Reactors on tuolla. Thank you. Joo, elikkä. Mulla pitäisi tommonen fuel rodi olla yksi ylimäärä. Kyllä, siellä oli. Seitan is my lord. Ja tohon tarvittiin koalia rautaa. Eiku niin on tuo yläkerras nuo jengit. Missi. Niin tässä oli se blind moon.
Ei hitto, onks mun 10 stackia kuoli? No huhu. Rautaa kyllä vois olla enemmän. Mitäs noi oli? Okei. Okay. Tehän nyt tolleen. Hetkinen. 32. Riittääks mihinkään? Montas keissiä me tarvittiin? Aika monta. Toi tarvitaan. Reactor casing. Alright. Käydäs varastamassa yksi tommonen. Olisiko täällä joku silleen, missä ei ole nyt hommia? Onks tää tuolla noin? Onks täällä mitään? Miksi se on lyijy? Okei, tänne voidaan pistää noin. Noin. Sieltä pitäisi tulla pikkuhiljaa tavaraa. Hirveitä mökää pitää nää koneet. Noni, siellä on. Otetaan sinne muuten mukaan. Missäs ne on tuolla? Vois melkein pistää tähän etupuolellekin noi kyltit, että missä on mitäkin. Tai missä pitäisi olla mitäkin. Se on erittäin jees. Pistetään se tota... Nämä tänne. Niitä on konfattu, sitä ei pysty säätämään. Tässä noin lyijyt, helvetti. Me tarvitaan varmaan 21 keissiä yhteensä. Missä on lyijyt? Ne on täällä. Noin. Tonkin voisi siirtää tonne noin. No siirrellä jossain off-camera. Oliko mun tuolla randomingo tässä mitä siisti? Elektrumi. Ei oo mitään mukavaa. Selkeä juttu. Totta. Keissejä. Oho, no on niin, silti tuli vähän lisää sitten tolleen 34, niin varmaan riittää. Reactor controller. Siihen tarvitaan, totta noin, mitä meille just nyt ei oo. Kuinka paljon meillä on tullut tänne? 16, kiva. Controller. Ai vitsi, me tarvitaan se timantti. Ja tää helvetin guaru ei löytänyt yhtään vielä. On aika huono guari ollut. No ei se kyllä vielä ole se timantti syvyydessä, ettei siihen puoleen. Olisiko tosta timanttia? Kärs kattoo, onko tosta timanttia? Me nimittäin tarvitaan nyt. Tää on limasi löllipelle. Ei toi timanttia. Hyi hitto, siellä on noita limoja. Kuinka syvällä me ollaan? Kolpas, kiitos. Liti läti, joo. Okei, ei ollut noin syvällä. Tässä näin. 16. Kohta rupee löytyy. Hui hitto, se tuli lepakko. No nähdään. Toi pitäis kyllä käydä tukkiin, toi reikä tuo. Onks mulla mitään kivaa tää? Ei meillä nyt helvettiin, kiitti. Käydä vähän tutkimassa, otetaan tosta tota... Tuota vaikka. Mihin ne meni? What? Tässä voi tulla mielenkiintoista hypätä tonne ja kuolla. Oliko tässä hautakivimodi? Ei hitto, täällä on ihan jäätävä määrät jengiä. No ei tässä ole hirveästi mitkä menee. No anta se olla. Very cool. Mennään pois.
No, tehdään noita muita sitten. Mennään tonne jonkin toiseen tommoseen. Tänne näin. Elikäs. Mitä hittoa? Ai se... Okei. Okay. Ei tarvi olla edes vieressä toi tunnistata. Power tap. Tarvitaan redstone, mitä mulla ei ole mukana. Kyllä hakee. Tosta. Tommonen. Yksi kappale, kiitos. Sitten me tarvitaan access-portti vissiin. Kö? Eikö sulla access-portti? Joo. Tarvitaan sen pistoni. Olisiko tää? Ja täällä. Täällä semmonen. Mitäs muut siihen tarvittiin? Chesti. Mulla on kaksi chestiä. Tuollainen yksi kappale, kiitos. Kuulan portti, en tiedä tarvitaanko. Toi tota... Ups. Toi tarvitaan. Mikä tää on? Urani, mutta joo. Yksi semmonen, kiitos. Tarvitaan nyt keissejä ehkä vähän lisää. Eikö niitä on tuolla? Mistä mä näin tuossa on? No mä varmaan otin niitä äsken jostain. Sinne niin. Ei tässä vaihtoa turhaa tavaraa, hitto. Noin. Tuolla on vielä yksi putki, mikä voisi heittää. Heitetään putki tuonne. Okei. Mä luulen, että me jatketaan tätä kuorryä tonne päin. Niinku tonne. Niin niin. No voi helkutti meiltä nyt rakennusjutut sinne. Tehdään se toinen reaktori. Tehdään koppelustana. Siis ei reaktori, vaan tota lattia. Onks mulla lapio? Onhan mulla. Noin. Niin, siirretään tää kuori sitten tonne päin. Sanoisin. Vai tonne päin? No en tiedä, pistetään tonne päin. Sovitaan niin. Niin niin. Hui hitto, mä kattelin ton silmiä. Se ei tykännyt siitä. Tää varmaan riittää, koska se tulee tota... Se tulee tähän kohtaan toi... Itse laite. Jos taas landmarkeja tehdään, niin... Niin niin. Se on sitten mukavasti vieressä. Heitäs vähän torchi. Nostetaan katto. Raise the roof. Noin ikään. Joo, eiks tonne pohjalle mennyt ihan vaan niinku... Eiks tää oli ihan tämmönen vaan? Hetkinen. Sit tässä sivuille tullut noin. Sit tohon tuli... Hetkinen. Tonne ei tullut mitään. Eiku tuliks tonne mitään? En tiedä. Tohon tuli ainakin se controller paskiainen. Tähän tuli toinen.
enää varmaan niin hirveästi väliä, että mihin noi pistä, mutta pistä nyt. Itse asiassa ton power tapin voisi pistää tuohon toiselle puolelle. Kokeillaan näinpä. Tai itse asiassa pistä se tähän näin. Power tuohon noin, saadaan se sähköt. Näppärästi tuosta noin, juu. Reaktor access portti, pistän se tuohon. Ei siinä varmaan niin väliä. Control rodi tulee tuohon päälle. Noin. Toi vissiin menee siihen keskelle. Siinä tarvitaan vielä se yksi timantti. Saadaan tehtyä se helkuti control paneeli, vai mikä ihminen olikaan. Katsotaan, jos me saataisiin muuten timantti. Saadaan me tää timantti, jumakauta. Nyt tehdään meille mieto 11. Se on vähän niin kuin jossain tuolla. Thank you. Olis mulla, onhan mulla 13 mukana. Voidaan pistää se päälle ja kaikkea. Keräämään jo valmiiksi energiaa. Jos tää toimii tälle. Kyllähän tää pitäisi toimia. En mä näe miksei toimisi. Riittääks mun noi keissit? Mun nyt 5. 1, 2, 3, 4. No ei ihan vitsi riittänyt. Tarvitaan 4. 4 keissiä. Hoppletti hoo! Mä tarviin lisäkeissi. Siihen tarvitaan rautaa grafaittia. Onks mun kaikkea? Eiku mä pitää hittoa. Tein 8, kuulkaa. Tehäs tälleen. Näitäkin pitäisi mennä automaattisesti sinne omiin paikkoihin. Onko mun slimeballit pistetty? En muista. No. Chip. Oh, hullu juttu. Noni. Alright. Power tap. Pistetäs tänne vähän. Pistää yksi tommonen. Katsotaan mitä se sanoo. Siellä nyt on. Fueli. Pistä sen 4, 2, 3. Thank you. Sit vaan. Activate reactor. Joo. Ai ihan jees. Se varastoi sinne RF:ään nyt ihan näppärästi. Sit kun on aika vaihtaa kuoren paikka, niin saadaan pistettyä tuohon täysinäiseen kivaan reaktoriin, niin sehän on siinä sitten mukavasti. Lähtee hirveällä sykkeellä eteenpäin. Tosta saadaan sitten semmonen mukava halli. Ai niin, tässä on mut yksi vandi. Ja niin mulla on toi bulld. Toi. Täältä näin. Mä haluan nää kaikki takaisin, kiitos. Noin. Wand. Builder's wand. Tommonen. Tää tullaan tekemään jossain vaiheessa. Siihen vaan tarvii tommosen unstable ingotin. Joka räjähtää 10 sekunnin jälkeen, kun on tehnyt. Ja se räjähtää ja sottaa, tai siis sulkee ton crafting windowin. Ja heittää sen, tai jo heittää maahan, niin se räjähtää silloinkin. Mut joo, eihän toi vaikea tehdä, pistää vaan obsidianin tommosen noin. Mut siihen tarvitaan tommonen division sigil. Eiks mulla tommosia muuten ollu jossain? Kers katsois meidän random-laatikkoa. Tuolla on nimittäin hemmetin helppo rakentaa sitten.
Missä se on randomista? Ei jumalauta! Me tarvitaan tohon yksi timantti, mutta mehän saadaan tehtyä timantti. Okei, yksi rauta. Onks mun... Ei vitsi, kokeillaanko tehdä tommonen? Mennäänkin pihalle tekee kyllä. Heitetään noita tavarat vähän pois myös. Randomingot tonne noin. Heitetään noin piuhat tänne. Okei, tota ei tarvita. Eikä noita. Limapalmeli näkään sinne, niin toi tarvitaan. Pistää noin wrenchit tänne nyt. Piuhat. Työkalut kaikki tänne. Toi voidaan heittää kohta ylös. Joo. Sitten se yksi timantti ja yksi rauta. Tätä haetaan yksi timantti, kyllä. Yksi rauta. Ja mistä mä saan mun saman? Tossa, noin. Okei. Noin. Sitten tarvitaan normaali crafting table. Tehdään semmonen. Eiku mitä hittoa, mitä semmonen tehtiin? No niin, joo, näin se meni. Okei, sit syödä vähän. Onko se yö vai päivä vai aamu vai iltapäivä? Siltapäivä. Heittääs kaikki ylimääräinen pois. Kun mä en ole ihan varma, oliko tässä gravestone. Kyllä tässä saisi olla. Kyllähän tästä gravestoneen taisi olla, joo. Okei. Pistäis toi resepti muuten valmiiksi. Tohon tulee sitten noin. Mites toi unstable tehtiin? Unstable ingot. Elikkä timantti alas toi tohon. Okei. Timantti alas näin ja noin. Sitten kun toi saadaan tehtyä, se heitään tohon noin. Sit jepa. Meillä on helvetin vähän aikaa. Onks tää yö? Oh, totta kai täällä on yö. Miksi täällä ei ois yö? Ei oo Monster Red liian lähellä jana. No niin, nyt mennään. Hakataan noin. Voi helkutti. Noniin. Sitten se tuli kuin hämähäkki päälle. No ei tule enää. Mennään tänne päin. Ei se kyllä vissi kovin kovaa räjähdä. Se oli joku kunnon ydinpommi. Tässä on varmaan hyvä. Alright. Noin. Huhito. Häh? Se oli aktivoitu äsken. Eiku nyt se on, mitä helvettiä, pitääks se olla semmonen aktivoitu paska? Joo, activated. Mutta se sä, mutta... Ei vitsi. Ei me sitäkään. Joo. Kello soi. Höh. No meidän pitää tehdä tommonen enchantment table, niin saada vähän infoa tosta. Eikö se nyt oikeesti... Sehän vilkku siellä, mihin tuo arkus. Kärs katto vielä se toinen nopeasti, sitten mennään pois. Tuli taas semmonen puolen tunnin vääntö tähän näin. Random stop. Ei. Siis mitä hittoa? Pitääkö kattoo videot vilkkuksen? Jos vilkku, niin lähetään... asiakaspalautetta. No ihan sama. Joo. Jatketaan tästä ensi kerralla. Tehdään vaikka semmonen enchantment table, jos katsotaan mitä se sanoo. Katsotaan mitä se sanoo, ja juu. Alright. Näin siellä. Ja näin. Moro.